No niin, mahtavaa. Nyt meillä on mahdollisuus tutustua internetin maailmaan ja siihen, mikä internettiä vaivaa. Ja meillä on Veikka Lahtisen ja Pontus Purokuurun uusi kirja, nimeltään Mikä internettiä vaivaa. Siinä on hauskasti samanlainen, ei tietenkään sattumaa, tämä logo, niin kuin onko Kosmos-kustantajalla yleensäkin kuin teidän aiemmassa liberalismikirjassa, jonka luin aikoinaan myös hyvin yksityiskohtaisesti. Ja tämä oli hieno lukukokemus. Teillä tuli paljon hyvää ja semmoista niin kuin ei mitenkään kauhean perinteisen mustavalkoista pohdintaa sekä niin kuin internetistä noin yleensä ja siihen liittyvistä omistusoikeuksista ja erilaisista valtaan liittyvistä kysymyksistä ja muista. Ja pidin siitä niin kuin hyvinkin paljon ja sitä vielä muodosta. Täytyy sanoa, että siinä oli alussa muutama hyvin oivallinen essee ja sitten oli hauskasti lyhyempinä paloina käsitteitä tuotu esiin. Ja lopuksi vielä Mikael Brunilan oikein oivalliset loppusanat, niitäkin oli jälkisanat, millä termillä se olikaan, että onnistunut paketti, onneksi olkoon. Ja sanokaa nyt, mulla on tässä kaikenlaisia kysymyksiä, mutta sanokaa nyt ensin, mikä fiilis teillä on ollut tästä teoksesta, sen tekemisestä ja vastaanotosta. Veikka voi kertoa tekemisestä. Mä voin kertoa vastaanotosta ehkä tällaisen kirjailijan uhriutuvan näkökulman. Ensinnäkin kiitos Teivo tästä johdatuksesta. Musta tuntuu, että tämä kirja on pikkusen herättänyt hämmennystä nyt, kun tämä on ollut joku 6 viikkoa ulkona. Ja tuntuu, että toisin kuin meidän edellisen kirjan kanssa, jossa oli silleen raflaava meno ja se oli vähän lyhyempi, ja olisiko fonttikin ollut pikkusen isompi, niin tässä kirjassa nyt tuntuu, että tätä pitää ehkä pikkusen pureskella sitten, että siellä on, voisiko jopa väittää, kehtäisikö sanoa näin, että vähän kunnianhimoista yritystä sanoa jotain uutta tai ainakin tuoda tämmöinen teoreettinen yleiskatsaus internettiin, mitä suomeksi ei ole esitetty vielä, mikä sitten tosiaan huipentuu noihin Mikael Brunilan jälkisanoihin, jossa todellakin tekoälystä sanotaan jotain sellaista, mitä ei ole suomeksi vielä sanottu. Eli mä oon itse kirjoittajana vielä tällaisessa vähän odottavassa moodissa, että odotan, että ihmiset niin kuin lukee sitä ja todella työstää sitä läpi ja sitten alkaa vastata näihin teoreettisempiin pointteihin. Mä sanoisin, että kirjan vastaanotto on kuitenkin ollut sillä tavalla ihan hyvä, että Hesari teki haastattelun meistä ja on ollut erinäisiä kritiikkejä ynnä muuta, mutta tietysti Suomessa noin yleisesti, niin luulen, että tällaiselle kirjallisuudelle, joka tulee selkeästi yliopiston ulkopuolelta, mutta käsittää teoreettisia kysymyksiä, niin yleisesti ottaen niin kuin se tila kirjallisuuskeskustelulle tai niin kuin tällaiselle jotenkin teoreettiselle ja poliittiselle keskustelulle on kohtalaisen kapea, ja sitten tavallaan, että mä luulen, että usein käy silleen, että joku on sillä, että jaha, että Lahtinen Purokuru on uuden kirjan laittanut ulos, ai se käsittää internettiä, ei kiinnosta tekniikkaa, jätetään tämä hyllyyn, ja odotetaan, kun tulee seuraava kirja, jonka otsikko on Hallitus alas, niin se kiinnostaa, eli että tästä varmaan jollain tavalla on kyse, mutta kirjan tekemisestä, niin me lähdettiin liikkeelle kova hybris päällä 2020, että nyt pistetään uutta kirjaa putkeen saman tien ja laitetaan internet poikki ja pinoon ja selkeitä väitteitä ja tuhotaan kaikki aikaisemmat keskustelut, mutta sitten aika pian piti todeta, että eihän me tiedetä tästä aiheesta niin kuin mitään, tai tiedetään ehkä, mutta ei ole sellaista ehkä niin kuin teoreettista annettavaa, jonka takia piti potkia prosessia pari askelta taaksepäin ja lukea ja keskustella aika paljon ja myös purkaa yksinkertaisia vastakkainasetteluja, joille ajattelu usein alussa rakentuu ja sitten siitä ehkä sitten syntyy tämä meidän nykyinen lähestymistapa, jossa internettiä tarkastellaan yhteiskunnallisena sommitelmana tai osana yhteiskunnallista sommitelmaa sellaisena niin kuin tiettyjen valtasuhteiden muovaamana, mutta myös ajatuksella, että se voisi olla toisenlaisissa yhteiskunnallisissa oloissa ja myös tavallaan, että internet on niin laaja ilmiö, että meidän täytyy joka tapauksessa tarkastella siitä monia eri aspekteja, että me ei voida ikään kuin esittää sellaisia kokonaisvaltaisia väitteitä siitä. Mä haluan vielä alleviivata tätä Veikan viimeistä pointtia, että vaikka kirjan otsikossa on sana internet, niin kyllä me puhutaan yhteiskunnasta ensisijaisesti, puhutaan kapitalismista. Et siitä tässäkin on lopulta kyse. Joo, siinä teidän kapitalismianalyysi, niin siinä oli monia hyviä ulottuvuuksia, joita näin itse yliopistossa työskentelevänä, kun tähän viittasin, tykkäsin aika paljonkin. Ja,
siellä on hienoja käsitteitä, niin kuin, jotka on tuttuja kapitalismia pohtineille ja kapitalismin valtaa pohtineille, mutta vähän uudella svengillä, niin kuin meemien proletaarisuus oli kannattaa tutustua tähän käsitteeseen täältä. Ja sitten niin kuin luokkatermiäkin saatetaan käyttää sillä vähän uudella twistillä. Teillä on tämä hauska vektoriluokka-termi siellä. Mutta noin yleisemmin mä tykkäsin siinä just kapitalismianalyysissä vaikkapa siitä, että teillä tuli, ja hetken mietin, onko tämä, poikkeeksi tämä millä tavalla teidän niin kuin liberalismikirjan, aiemman liberalismikirjan pohdinnoista, niin korostui aika paljonkin, että kapitalismi ei ole välttämättä markkinataloutta, tai siinä niin kuin käytetään paljon sen tyyppisiä vallankäytön muotoja, jotka ei niin kuin ole palautettavissa markkinatalouteen sillä tavalla, kun sitä se yleensä on ymmärretty. Ja teillä tuntuu olevan, niin kuin sovellatte tämmöistä niin kuin yleisempää, että miten niin kuin yhteisvaurautta, asia, josta on niin kuin monenlaisia termejä, yhteismaa, yhteinen, commons, näin, ja et niin kuin yhteisvaurauden kaappaaminen ikään kuin ansaintalogiikan ja niin kuin yleensäkin vaurauden kasaamisen välineeksi, niin sehän tulee tässä niin kuin hyvinkin vahvasti, ja siinä on semmoinen niin kuin kapitalismianalyysille monista muista paikoista, että kun perinteisesti on ollut niin kuin yhteismaan kaappaaminen silloin joskus, jotkut olettaa niin kuin kapitalismin alkuaikoina, että oli yhteismaata ja sitten sitä yksityistetään ja aidataan. Tekin käytätte aitaamisterminologiaa joskus, mutta se ei kuitenkaan ole ihan samaa, että se ei ole täysin analogista kuitenkaan sille, että miten maa-aluetta joskus aikoinaan kaapattiin. Ja se on niin kuin monimutkaisempaa. No nyt lyhyesti, millä tavalla se on monimutkaisempaa? No mä luulen, että ainakin jos ajattelee sitä, että miten kun me yritetään analysoida erilaisia arvon muodostamisen tapoja ja sitä, että miten käytännössä internetillä tehdään rahaa, niin keskeinen havainto siinä tietysti, joka ei ole meiltä mitenkään peräisin, on se, että rahaa tehdään yleensä ihmisten aktiivisuuden ohjaamisella, ihmisten aktiivisuuden suuntaamisella tiettyihin paikkoihin, jossa se voidaan muuttaa rahaksi. Ja tietysti tyypillisin mekanismi tässä on se, että ihmiset kirjoittelee paskaa nettiin, sitten ne nettialustat kerää siitä paskasta erilaisia profiileja niistä ihmisistä ja sitten myy niille mainoksia. Ja tämä on niin kuin se lyhyesti tämä idea, mutta niin kuin, että paljon yleisemmin tavallaan me ajatellaan kaikkea semmoista niin kuin inhimillistä kulttuuria, kommunikaatiota, tällaisia asioita lähtökohtaisesti jotenkin jaettuina asioina, jotka perustuu ihmisten ikään kuin sellaiselle usein meille aika näkymättömälle yhteisvauraudelle ja ne niin kuin muodostaa sitä yhteisvaurautta, niin kuin kieli, kulttuuri, tällaiset asiat. Niin sitten kun me tuolla käytetään sitä meidän kieltä ja tehdään erilaisia kulttuurituotteita ja muuta, niin sitten nämä tavallaan palvelut muut tulee siihen väliin jollain tavalla, usein tarjoaa ikään kuin alustan sille toiminnalle, joka sitten ohjaa tavallaan sitä toimintaa sellaiseen muotoon ja kääntää sitä sellaiseen muotoon, josta voidaan saada rahaa irti. Lyhyesti 3 pointtia siitä, että miten kapitalismissa uutetaan arvoa internetissä. Ensimmäinen on just tämä Veikan mainitsema välistä veto tai tämä niin kuin väliin tuleminen, että ennen ihmiset on ollut kasvokkain tai jotenkin niin kuin suoremmin yhteydessä toisiinsa. No, keksitään sosiaalinen media ja pikaviestimet ja tehdään sen sosiaalisuudesta sellaista, että se ei ole käytännössä mahdollista ilman, että se menee suuryritysten näiden alustojen kautta ja niin kuin, että se niin kuin jotenkin, että se mikä on tapahtunut aikaisemmin suoraan tapahtuu nyt välitetysti. No, toinen tapa sitten on kaappaaminen, eli jos miettii nyt nykyistä tekoälyn kehitystä, että miten se on ollut mahdollista, niin yksinkertaisesti siten, että suuryritykset on tehnyt massamittakaavassa sitä, mitä jotkut yksittäiset piraatit teki 20 vuotta sitten, että ne ottaa kaiken inhimillisen kulttuurin ja niin kuin hörmii sen taskuihinsa ja tekee sillä mitä haluaa. Ja sitten jos yksittäiset ihmiset piraatteina tekee tätä, niin ne saa hirveät tekijänoikeusvaatimukset ja korvausvaatimukset sitten niskaansa, mutta jos joku OpenAI tekee samaa, niin sitä pidetään sitten innovatiivisena. Ja sitten mikäs oli 3. tapa? No, 3. tapa tietysti on se, että internetissä, kapitalismissa, niin pyritään tekemään kaikista niukkaa keinotekoisesti, mikä yleinen tämmöinen kapitalismin toimintatapa, että jos mietitään mitään digitaalista, niin eihän se niin kuin ole niukkaa lähtökohtaisesti, vaan se on rajattomasti kopioitavissa, minkä takia, jotta sillä voidaan rahastaa, niin siitä pitää tehdä keinotekoisesti niukkaa, niin kuin vaikka striimauspalvelut tekee. Joo.
siitähän tästä viimeisestä asiasta, niukaksi tekemisestä ja siitä, että monet digitaaliset asiat on periaatteessa vapaasti tai helposti kopioitavissa ja sitten tulee monia niin kuin tekijänoikeuskysymyksiä ja muita ja siitä on paljon kiistaa. Kuvittelisin, että täälläkin kun on paljon kirjojen tekijöitä ja lukijoita tulee sitten, että no mistä sitten luovan työn tekijä saa rahansa, ellei niin kuin tekijäoikeuksia jotenkin. No, nämä kirjailijat voi sanoa, että ei ainakaan niistä. Niin, mä en kyllä rahani tee millään kirjojen tekijäoikeuksia, mutta ehkä joku tekee. Mutta anteeksi, jatka toki. Joo, no oikeastaan mietin tästä, kun teillä on tämä yhteisvaurauden niin kuin käsite siinä mukana. Ja sitten tässähän teillähän on tässä kai lähtökohtana, että miten esittää parempia kysymyksiä internetistä, eikö niin kuin nyt, että tässä meillä on tämmöinen täydellinen niin kuin malli, jolla kaikki nämä jutut korjataan, mutta kyllä siellä rivien välissä joskus myöhemminkin tulee jotain semmoisia niin kuin suuntaviivoja ja just tämä niin kuin ansaintalogiikka, että nyt on nämä, että oli nämä piraatit ja sitten tulee Spotify ja niin kuin paketoi niin kuin musiikin jakelua tietyllä tavalla ja se koituu sitten tiettyjen ihmisten lompakkoon ja näin. Niin mikä se vaihtoehto, mikä se ikään kuin demokraattisempi tai tasa-arvoisempi vaihtoehto siinä olisi? Ja välähteleekö siellä joskus sitten semmoinen ajatus, että koska tämä on niin kuin että siinä niin kuin tuotannossa on niin paljon sitä yhteisöllistä ja yhteisvaurauden omimista, niin se niin kuin vaihtoehtoinen ansantalogiikka olisi jotain, jossa onko niin kuin joku perustulotyyppinen asia, niin kuin, saako sekin niin kuin, jonkinlaista perustelua tästä niin kuin teidän argumentaatiotavasta, vaikkei siinä mitään niin kuin väkevää manifestia ehkä olekaan mukana? No kyllä varmasti saa perustulon kaltainen ajattelu, tai sitä kohti me tuossa niin kuin muutenkin ollaan kovasti yritetty argumentoida. Netissä se on vielä sumearajaisempaa, että mistä se arvontuotanto syntyy, tai kuka nyt on se varsinainen tekijä. Ajatellaan sitten meemikulttuuria tai koodaajien työtä, niin voidaanhan siellä sanoa, että joku näkee enemmän vaivaa ja joku vähemmän, mutta että se kaikki on kuitenkin perustuu yhteistyöhön ja jakamiseen ja kierrättämiseen. Niin tämäkin on niin kuin argumentti sen puolesta, että jos tuotanto ja tekeminen on yhteistä ja jaettua, niin sitten myös toimeentulon pitäisi olla yhteistä ja jaettua. Mutta noin yleisesti tuossa me tartutaan tällaiseen omaisuuden kolmijakoon, mikä saattaa jollekin olla tuttu. Että on yksityisomaisuutta, mikä nyt on niin kuin se, miten me lähestytään maailmaan normaalisti, että joku voi aidata itselleen maailmasta palasia ja sitten se voi kasautua ilman mitään ylärajaa ja siihen on hallintaoikeus. No sitten on julkista omaisuutta, eli valtion ja kuntien omaisuutta, johon voi sitten joillakin demokraattisilla prosesseilla vaikuttaa. Ja kolmanneksi on yhteisvaurautta tai yhteisomaisuutta, jota ehkä pitäisi enemmän kutsua, että se ei ole omaisuutta, vaan se on tekemistä. Se on jotain tosi aktiivista, jota pidetään yllä tai jota ei ole olemassa, ellei sitä niin kuin pidetä yllä. Joku nyt kaupunkikulttuuri tai kieli tai sitten ne vanhat kunnan yhteismaat tai Suomessa on nämä jokaisen oikeudet ja nämä sitä yhteisvarallisuutta. Ja nyt netin historiaa, jos alkaa kelaamaan, niin vielä 90-luvulla niin oli musta nähtävissä semmoinen vaihtoehtoinen kehityspolku, että se ei olisi mennyt sinne yksityisomaisuuden suuntaan. Että yksityisomaisuus ei olisi ollut se veturi, joka ohjaa internetin kehitystä, vaan niin kuin sekä julkinen valta että sitten tämä yhteisvauraus tai niin kuin tällaisten muodollisten instituutioiden ulkopuolinen toiminta, että ne olisi ohjannut sitä kehitystä. Mutta just tuossa vuosituhannen vaihteessa, kun Google keksitään, että kun saadaan riittävän laajat monopolistiset alustat ja sitten saadaan kerättyä ihmisistä käytösdataa ja metadataa ja näillä voidaan alkaa pikkusen törkkimään ihmisten internetkäytöstä ja tämä kaikki voidaan myydä mainostajille eteenpäin. Niin tämä oli niinku se ratkaiseva askel ja tämän jälkeen tuntui, että julkinen valta ainakin menetti sen peliin aika lailla. Vielä tuohon Teivon kysymykseen tuosta ansaitsemisesta tai tekijäoikeuksista suojelmassa. Niin kuin tekijöiden tuloa, niin ehkä meillä ei sinänsä ole mitään sellaista ehdotonta kantaa tai dogmaattista suhdetta siihen, että mistä ihmisten rahojen pitäisi tulla. Et ehkä enemmän voi ajatella vaikka silleen, että nämä nykyiset valtavat niin kuin kulttuuria ja tällaista niin kuin myyvät striimaus ja muut tahot, niin ne on käytännössä rikkonut jo sen niin kuin ansaitan mallin, jossa niin kuin, joka on jossain vaiheessa ehkä toiminut jonkun aikaa, että jotkut tekijät saa niin kuin suoraan korvauksia siitä omasta tekemisestä, että jotkut Spotify ja äänikirjapalvelut ja tällaiset, niin nehän tekee aika tosi hankalaksi niin kuin pelkällä jotenkin tekijyydellä ansaita suoraan niin kuin tietylle tekijälle kohdistettua rahaa, että tavallaan nyt jos ajattelee silleen
mihin suuntaan niin kuin yhteiskunta jollain tavalla tai joku palkkatyöyhteiskunta on menossa, niin yhä harvempi ihminen saa niin kuin suoraa riittävää korvausta vaikka omasta työstään. Ja että tavallaan tämä, niin kuin, että meillä on niin kuin, tietysti monia erilaisia ansaitsemisen tapoja samaan aikaisesti päällekkäin yhteiskunnassa, mutta ehkä meitä on kiinnostanut jotenkin se, että miten niin kuin tämä digitaalinen kapitalismi on ollut, tai miten sen, niin kuin, miten sen internetin avulla on ikään kuin pystytty niin kuin muuttamaan sitä tasapainoa ja vähentämään niin kuin, tai jotenkin tekemään helpommaksi jotenkin rahan tekemistä ilman, että yksittäiselle ihmiselle tai maksetaan vaikka korvauksia. Ja niin kuin tämä on tavallaan se, mikä kiinnostaa meitä, että ei niinkään ehkä se, tai että ehkä se tekijäoikeusjuttu, että jos se toimii ja niille, kenelle se toimii, niin tosi hyvä, mutta että esimerkiksi, että on niin kuin tosi suuri joukko ihmisiä, jotka osallistuu aika perustavilla tavoilla meidän nykyisen niin kuin inhimillisen kulttuurin luomiseen, jotka ei todellakaan saa siitä niin kuin rahaa eikä tule siitä koskaan saamaankaan jonkun tekijäoikeusjärjestelmän kautta rahaa. Vielä kaksi lyhyttä huomiota tähän. Ensimmäinen on se, että koko tekijänoikeuksien käsitehän on sinänsä historiallisesti aika uusi, että noin 1700-luvulla, ehkä sitten jos katsoo, miten niitä todella pantiin käytäntöön, niin Euroopassa 1800-luvulla vasta, että parisataa vuotta ollaan tässä eletty tekijänoikeuksien aikaa, että se ei ole mitenkään niin kuin inhimillisen kulttuurin tai jotenkin tällaisten edes niin kuin hyvin monimutkaisen kulttuurin edellytys, että on yksilön sidotut tekijänoikeudet, että ehkä joskus voi olla jotakin muitakin tapoja ajatella tai järjestää tätä. Toinen huomio on sitten se, että nykyään jos mietitään, että minkälaisista toimeentulosta suurin osa ihmisistä ehdottomasti fantasioi, mikä on se niin kuin korkein juttu, mitä voisi saavuttaa, niin se on se, että pääsisi käsiksi sijoitustuloihin, siis pääomatuloihin tai osinkotuloihin, että ei tarvitsisi tehdä niinkään töitä, vaan voisi omistaa jotakin, mikä tuottaisi passiivisesti rahaa ja mahdollistaisi vapauden. Ja tätä haaveillaan silleen yksilökeskeisesti, että jospa minä saisin sellaisen sijoitussalkun ja voisin sitten elellä, niin miksi me ei voitaisiin ajatella tätä kollektiivisesti, että niin kuin yhdessä me hallinnoidaan ja tuotetaan kuitenkin niin massiivista vaurautta, niin miksei niin kuin sitä tuloa voisi ajatella jonkinlaisen osinkojaon kannalta, että perustulo esimerkiksi tällaisena osingot kaikille. Se on nyt työeläkejärjestelmä, jossa meidän kaikkien eläkerahat on sijoitettu ja sitten niistä sitten nautitaan. No se on yksi esimerkki niin. Tästä. Joo. Toi käänne, mihin viittasitte, että miten niin kuin, tapahtui se, että yksityiset firmat otti internetin haltuun semmoisella tavalla, jossa ne alun tämmöiset vapausihanteet, joita siihen liittyy aika paljon, niin te viittaatte joihinkin tyyppeisiin ja tulee siinä Shoshana Zuboffin teoksissa The Age of Surveillance Capitalism, joka on semmoinen näin paksu kirja, tulee semmoinen vaikutelma, että te olette jossain määrin samaa mieltä, vaikka hänen näiden niin kuin siinä on, niin kun käy läpi jotain firmoja, että miten vaikka Googlen sisällä muistaakseni yhtäkkiä päätettiin, että se niin kun yksikkö, jolla tehdään rahaa, on ne niin kun hakukoneiden käyttäjien käyttäytyminen ja niin kun kaikkea tämmöistä. Mutta sitten teillä on niin kun johtopäätöksistä sit kuitenkin, niin kun te olette, että sen niin kun johtopäätökset, onko ne kuitenkin vähän niin kuin, että mitä vaihtoehtoja on ja muita, niin johon tässä vähän puhuttiin, on kova vielä. Joo, ehkä me ajatellaan silleen, että usein niin kuin tämmöisessä valvontakapitalismianalyyseissä tarkastellaan länsimaita ikään kuin ne olisi nyt autoritäärisiä maita, joissa ideana on päästä vakoilemaan yksittäisten ihmisten elämää ja tehdä siitä hankalaa. Ja nämä valvontakapitalistiset työkalut luo potentiaalin sille, että jos meillä tulee autoritäärinen hallinto, niin ihmisiä voidaan vainota sen kautta, että pystytään keräämään niistä niin paljon tietoa ja paikantamaan sitä yksittäisiin ihmisiin. Mutta oikeastihan tällä hetkellä se idea on siis myydä ihmisille paskaa. Ja se on hyvin niin kuin erilainen logiikka. Ja tavallaan, että se on, että kun Shoshana, tai tämän Zuboff esimerkiksi on hyvin huolissaan porvarillisen yksilön yksityisyydestä ja siitä minuudesta, että minuudemme niin kuin kaapataan sitä kautta, kun netissä kerätään meistä tietoa ja meille myydään mainoksia. Niin sitten meillä se ajatus on ehkä silleen pikkusen erilainen, että meitä kiinnostaa netissä ylipäätään aika paljon semmoista, mitä me kutsutaan yksilöllistämisen prosesseiksi, missä niin kuin ihmiselle ikään kuin tällaisen ihmistä kootaan ikään kuin sellaisia profiileja, ihmiset hahmottaa itsensä profiileina, joilla on selkeät suhteet muihin ihmisiin, joista, ja sitten kvantifioidut tykkäysjako, tällaiset niin kuin suhteet, että miten ne muuttaa meidän niin kuin hahmotusta itsestämme, miten ne muuttaa meidän käyttäytymistä, miten ne tekee meistä kilpailullisempia. Että meitä kiinnostaa ehkä ne sellaiset ikään kuin kulttuuriset seuraukset, mitä tällä niin kuin valvontakapitalismilla tavallaan on,
koska tavallaan okei, siis musta se on tosi tärkeää huomioida, että niin kun voi käydä niin, että parinkymmenen vuoden päästä meitä vainotaan meidän Facebook-käytöksen pohjalta, mutta siinä on myös tämmöisiä niin kun liberaali- ja kapitalismin hyvin ominaisia niin kun hallintatekniikoita, joita me haluttiin nostaa esiin, koska ne ei ole niin kun amerikkalaisessa keskustelussa niin paljon noussut esiin. Onko toi, te käytätte tätä käsitettä kuin hämärä tietokanta, joka jotenkin on osa tätä, viittasit profiileihin ja näin, että onko se on myös semmoinen, niin kuin, mikä sen suhde nyt tähän valvontakapitalismi-juttuun on, että onko se niin kuin, valvontakapitalismin tapa valvoa meitä, vai onko se myös jotain muuta ja minuuden no tuottamista ehkä, ja näin? Niin, no ehkä jos Zuboff spesifisti kuvaa tiettyjä ansaintalogiikoita, jotka on syntynyt niin kuin sosiaalisen median yhtiöiden ja hakukoneiden ja tällaisten kautta, niin sitten me tavallaan haluttiin vähän niin kuin laajentaa sitä keskustelua jotenkin ylipäätään siihen, että meillä on jatkuvasti sellainen epämääräinen tietoisuus siitä, että meistä voidaan kaivaa erilaista tietoa netistä ja se tavallaan niin kuin pitää meitä jossain määrin ruodussa, että on syntynyt tämmöinen epämääräinen tietoisuus siitä, että meillä on menneisyys, jota me ei voida itse hallita ja millaisia vaikutuksia tällä on ihmisten kyky esimerkiksi ottaa riskejä, mikä sellaisella jatkuvalla nähtynä olemisena, miten kaikki tällainen niin kuin vaikuttaa sitten sellaiseen, mikä on aikaisemmin, jos ajattelee, että vaikka 60-lukulaiset, jos vaikka niin kuin Pariisissa jotain yliopistoja otettiin haltuun, niin ei siellä niin kuin millään kasvojen tunnistuksella tai niin kuin ihmisten Facebook-profiileilla pystytty ketään jäljittämään, mutta nykyään kaikki tällainen niin kuin toimii tosi eri tavalla. Et ehkä meitä vaan kiinnosti se niin kuin anonyymiyden ja kollektiivisuuden niin kuin mahdollisuudet ja rajoitukset tilanteessa, jossa meillä kaikilla on epämääräinen nalkuttava tietoisuus siitä, että tästäkin jää joku jälki. Mä voin sanoa, että tuossa kirjassa on ensin johdanto ja sitten siinä on kaksi esseetä ja sitten tulee tuo hämärä tietokantaluku. Ja mitä nyt on kuullut lukijoilta tähän mennessä, niin se johdanto ja ne kaksi ekaa esseetä niin menee oikein kevyesti ja mukavasti, mutta sitten jostain syystä useammalla on jäänyt silleen kesken se hämärä tietokanta ja pari ihmistä on sanonut, että tässä tulee uutta tietoa ja uusia ajatuksia. Niin, nykyihminen niin, lopettaa niin, lukemisen niin, siihen tämä sitten. On se, että, ja sitten kun mä aloin itse kuunnella tämä kirja äänikirjalla, niin munkin piti lopettaa se nyt siihen hämärä tietokanta. Että siinä on selvästi jotakin hämärää tai jotakin uutta, mutta me tosiaan pyritään niin kuin tarkastelemaan sitä, että minkälaisia seurauksia sillä meidän kokemiselle ja tekemiselle, että me aletaan ennakoimaan sitä, että minkälaisia jälkiä meistä voi jäädä sinne tänne sille, että joku voi joskus 5 vuoden päästä vaikka koota jonnekin ylilaudalle jonkun sellaisen profiilin meistä ja sitten niin kuin alkaa häiriköidä meitä. Toi on niin kuin yksi juttu. Ja toinen sitten, mikä ei ole ihan sama juttu, mutta vähän liittyy tähän, on semmoinen sitten, että kun me käytetään maailmaa entistä enemmän erilaisten appikäyttöliittymien kautta, että oli se sitten deittailu tai rahaliikenteen hoitaminen tai niin kuin sosiaaliset suhteet, niin sitten me aletaan kokea maailma myös näiden appien ulkopuolella ikään kuin maailma toimisi näiden appien logiikalla. Et mä oon niin kuin suuresti kiinnittänyt huomiota viimeisen 10-15 vuoden aikana siihen, että kaikki puhuu jostain parisuhden markkinoista ja ihmisten ominaisuuksista ja niin kuin puhuu silleen numeroilla ihmisten niin kuin deittailuominaisuuksista. Mulle tämä on aivan niin kuin psykoottista käytöstä, koska mä en koskaan käyttänyt deitti-appeja, mutta ilmeisesti se... Ei kannata kehuskella. Ilmeisesti se deitti-appien vaikutus on niin iso, että ihmiset niin kuin ajattelee, että maailma on semmoinen kuin mitä se on niissä appeissa ja sama niin kuin someen kautta, että kun me käytetään tarpeeksi somia, niin me aletaan oikeasti kokea maailma silleen, että nämä on niin kuin, se on joukko kilpailevia yksilöitä, jotka vertailee toisiaan ja keräilee jotakin valuuttoja, oli se tykkäyksiä tai seuraajia tai jotain, niin eihän se aina ole ollut tällaista. Joo. Toi kun tästä, että jää jälkiä sinne hämärään tietokantaan ja se, että ihmiset mieltää myös yhtäältä, että se on vähän niin kuin tämmöinen CV-tyyppinen juttu, mitä niin kuin kustakin ihmisestä rakentuu sinne, niin olihan se ennen helpompaa hävittää niitä. Mäkin just mä teen suomalaisen hakariskisymbolin käytöstä ja keskustelusta niin nyt just kirjaa, niin siinä on ne, että ne jäljet monessa osassa katoo niin kuin jengi on päättänyt, nyt mä heitän nämä tekstit takkaan. Ja ne katoo sinne niin kuin jollain semmoisella tavalla, niin kuin ennen on kadonnut, kun sä haluat kadottaa itsestäsi jälkiä. Mutta nyt sä et pysty noit heittämään takkaa samalla tavalla. Just näin, ja yksi meidän antifasistiseen aktivismiin paljon osallistunut kaveri myös huomautti, että niin, että tämähän on myös oleellinen niin kuin antifasistinen tekniikka, että selvitetään niin kuin natsien nimet ja osoitteet ja tälleen, mutta se ei nyt vastalauseena vielä riittänyt muuten kuin meillä ehkä alaviitteeksi kirjaan, että kuitenkin se potentiaali
pitää pakottaa ihminen niin kuin olemaan vastuussa omasta menneisyydestään hyvin pikkumaisilla, pienillä ja epämääräisillä tavoilla, niin me nähdään se kuitenkin lähtökohtaisesti inhimillisen, niin kuin, inhimillisen olemisen mahdollisuuksien rajoittamisena. Musta toi mahdollisuus kadota jäljettömiin tai ylipäänsä mahdollisuus kadota, niin se on kyllä iso semmoinen vapauden laji, mikä on kadotettu ehkä ja mitä niin kuin väheksytään. Sehän alkaa kuulostaa jältä myyttiseltä legendeltä, että kun vanhemmat ihmiset kertoo, että jo 90-luvulla, että jos lähti mökille, niin ei, kukaan ei tiennyt, että välttämättä missä on. Ja mitään mahdollisuutta ei ollut saada ihmistä kiinni. Ja sitten nykyään, kun ihmiset miettii, että mikä tämä ahdistus on, niin miksi mua stressaa niin paljon, että onkohan niin kuin evoluutio tässä taustalla vai pitäisikö mennä psykoanalyysiin, niin mä luulen, että aika iso osa ihmisten stressistä on vaan sitä, että ei ole mahdollisuutta paeta tai mennä niin kuin kadota edes päiväksi tai pariksi, koska sitten kaikki huolestuu ja sitten kokee FOMOa ja kokee, että putoaa jostain. Että aika niin kuin paljon luulen, että mielenterveysongelmistakin helpottu sillä, että meille mahdollistettaisiin joku pakeneminen ja katoaminen ja semmoinen, että ei koko ajan tarvitsisi olla vastuussa jostakin. Tosin ihmisiä myös ahdistaa se, että ne ei näy tarpeeksi, että enkö näy tarpeeksi, että siinä on niin kuin molemmat puolet. Niin se on tämä double bind, tämmöinen kaksoispinne, että pitää näkyä ja tuntuu hyvältä, jos näkyy, mutta sitten se myös alkaa ahistaa, koska sitten jos näkyy, niin sitten on isompi maalitaulu, sitten tulee enemmän vaatimuksia, pitäisi ottaa kaikkeen kantaa, sitten haluaa kadota, mutta jos katoaa, niin sitten alkaa menettää resursseja ja valtaa, sitten haluaa tulla taas takaisin. Niin mäkin elän vähän tätä sykliä, että tälläkin viikolla on varmaan 3 kertaa asentunut ja poistanut Instagram-appsin puhelimestain. Joo, katoamisen mahdollisuutta ja sitä, että se on, nyt tuli sekä tätä sen niin kuin ehkä vapauttavaa positiivista juttua, että voi kadota näin, mutta tietysti siinä vähän niin kuin tämä teidän antifasistisen ystävän esimerkki ehkä, että onko se sitten hyvä juttu, että kun joku öljytankkeri vuotaa tuohon niin kuin edustalle, niin sitten sillä firmalla on mahdollisuus kadota konkurssin kautta ja yritysjohtajalla on mahdollisuus kadota jonnekin Neitsytsaarille ja paeta sitä vastuuta. Kyllä, että tavoitteena on just suuryritysten anonyymiuden suojeleminen, oli tämän kirjansa lopullinen tavoite. Ehkä voi ajatella tämmöistä vertauskuvaa, että joskus on lukenut tällaista tutkimusta, että miten Israelin miehittämät palestinalaisalueet, niin sikäli kun ne on tiheästi asutettu ja sitten siellä on tällaista asuttajakolonialismia, niin miten siellä suunnitellaan kaupunkitilaa ja kuka on näkyvillä ja kuka saa olla piilossa. No, sitä suunnitellaan sillä tavalla, että ne israelilaiset asuttajat saa olla piilossa ja varjoissa ja kulkee niin kuin yläpuolella. Ja sitten palestinalaiset, alkuperäiset asukkaat, ne joutuu taas olemaan ikään kuin paljaasti taivasalla näkyvissä, että kuka voi piiloutua ja ketä katsotaan, niin tämä on myös internetissä sit aika keskeinen juttu ja pätee myös algoritmiseen hallinnointiin, eikä pelkästään kirjaimelliseen näkemiseen. Mahtavaa. Nyt me aletaan, kuulkaa, olla jo sillain yliajalla ja Mika Rönkkö tuossa muistuttaa, että tehän olette signeeraamassa varmaan näitä ihan yksilöinä ja niin tässä missä onkaan tuolla tulee tämä mahtava uusi teos. Mikä internettiä vaivaa, jonka tekijät Veikka Lahtinen ja Pontus Purokuru on nyt tässä ollut keskustelemassa ja jatkaa varmaan mielellään keskustelua näistä teemoista tuolla, ja onneksi olkoon hienosta teoksesta. Itse siis ihan vilpittömästi, mä kuuntelin tämän, kuuntelin maalatessa seiniä, toimi oikein hyvin, eikä tullut semmoista, että siinä oliko se 3. luku tästä hämärästä tietokannasta, että siihen olisi pitänyt lopettaa, vaan siinä tuli just niin kuin kaikenlaista kiehtovaa uutta, oli niissä alkuluvuissakin siinä kaikenlaista uutta. Siinä tarjoiluehdotus, eli maalatessa toimii hyvin. Maalatessa toimii hyvin, voi olla, että toimii muutenkin. No niin, kiitoksia paljon ja onnea tekijöille ja kirjalle.